position. Arm stand back double somersault with 1.5 twists. Seitsemän kerrointa, eli vaikka sitä saattaisi kuvitella, että jos käsiltä joutuu käsin seisonnasta lähtemään tuohon, niin siinä kerroin nousee jo heti kättelyssä, mutta näinhän ei ole. Tämä on itse asiassa helpoin hyppy, mitä tällä kierroksella tähän asti on nähty, mutta näille atleeteillehan nämä käsiltä seisovat hypyt ja lähdöt eivät ole mitään kovin ihmeellisiä. Siinä on aika nopea lähtö käsiltä, ei oikein sitä siinähän pitää selkeä hetki olla käsin seisonnassa ennen kuin lähtee kisaan tai hyppyyn. Se voi olla jopa, että tuossa se hetki oli liian lyhyt ja siitäkin tuomarit vähän rokottavat. Ei siitä paljon jää pisteitä, 54 pistettä, toki täytyy muistaa, että siinä kerrointakin oli vain se 2,7. Neljän kärki alkukilpailun perusteella enää jäljellä. Avauskierroksella Maria Kurjo on seuraavana hyppäämässä ja hän hyppää myös tuon eteenpäin. Yli 70 pistettä tällä hypyllä alkukilpailussa. Sama tulos nyt, niin hän on siirtyy jopa johtoon, jos yhtä hyvän hypyn hyppää kuin alkukilpailussa. Noimi Batkihan edelleen johtaa 72 pistettä tasan. Sarahan on entinen voimistelija, joten niin ei minkäänlaista ongelmaa nousta ja vähän tyylitellen hitaasti vielä nousee tuohon käsinseisontaan. Tyylikäs käsinseisonta. Ja kyllä se on hyvä hyppy. Tosiaan 72 pistettä on johtopisteet tässä vaiheessa. Tässä on enteitä siihen, että hän saa sen 73,6 tai jopa enemmän, mitä hän sai alkukilpailussa. ...3,2 siis kerrointa. Kyllä, 76,80. Kasit jäävät voimaan, kaikki tuomarit 7,5-8,5 väliin sitä arvioivat ja näin Sarah Barrow aloittaa aivan loistavasti tämän kilpailun. Sarah Barrowhan hyppäsi avauskierroksella tämän hypyn ja nappasi siitä sen 76 pistettä, jonka turvin hän johtaa tätä kisaa avauskierroksen jälkeen, joten siinä on mallia sitten Duongillekin tehdä tämä, mutta eipä nouse ihan yhtä sujuvasti. Vähän hermostuneen ja huojuvan näköinen käsis. Vähän liian nopeasti lähtee liikkeelle. Ei ole Duongilta niin hyvä hyppy lähellekään. Ei tule 70 pistettä tästä, ei millään. Ei missään tapauksessa epäonnistunut, mutta kun vertaa tosiaan siihen Sarah Barrown huippuhyppyyn tämän samaan hypyn, niin onhan siinä eroa todella paljon.
Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä, eli se Sarah Barrowin ja Duongin jo meille näyttämä hyppy. Barrow teki siitä loistohypyn, Duong ei. Ja nyt nähdään, mitä Kurjo sitten saa aikaiseksi. Se nousi hyvin käsin seisontaan. Vähän on roiskeinen, se menee siihen väliin. Se nyt on helppo sanoa, kun yksi huippuonnistuminen ja yksi melkeinpä täysi epäonnistuminen on nähty tästä hypystä, niin se menee itse väliin, mutta huomattavasti lähemmäksi sitä Sarah Barrowin hyppyä. Siinä on vain veteen tulossa ongelmaa. Tuo ihan loppu jäi vaatimattomaksi, mutta muutenhan tämä on hyvä hyppy. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä ja siinä on jo sitten 3,2 kerrointa. Noimi patki tosiaan kolmantena komeasti tässä kilpailussa, kakkosena kahden kierroksen jälkeen, ja näin ollen Noemi patkilla ainakin kerrointa riittää tässä hypyssä ottaa hyvät pisteet edelleen. Pikkuisen nilkkojen ojennus hajoaa, mutta veteen tulo on loistava. Saapa nähdä, mitä siitä vähennetään niistä ojennusten puutteista, mutta kyllähän tämä muuten on erittäin hyvä. Katsokaapa tässä. Erinomainen käsinseisonta, mutta katsokaapa tuossa alussa, jos kuva kertoo, niin tuossa tulee se nilkkojen ojennuksen hajoaminen, joka jää, ja vielä vähän uudemmankin kerran. Se ei jää huomaamatta, mutta kuinka paljon siitä rokotetaan? No ei paljon. Kyllähän siellä aikamoinen hajonta Italian batki. Laura Marino, täsmälleen sama hyppy kuin äsken batkilta. Olisi varmasti tyytyväinen samoihin pisteisiinkin. Pistettä alkukilpailussa. Hänelle tuli iso virhe tässä hypyssä. Nyt on käsinseisonta suhteellisen vakaa ja on hyvä veteen tulokin. Kyllä, kyllä. Hienoa, että loppukilpailuun pystyy sitten Marino ranskalainen näin paljon parantamaan. Sellaisia pieniä virheitä matkan varrella, mutta ei mitään isoa, joten ihan mukavat pisteet on tulossa. 67,2, seiskat jäävät voimaan ja Marino tosiaan parantaa alkukilpailuhypystään. 3,1 on tässä kerrointa. Ei se veteen tulo vaan nyt onnistu tänään Timo Sininalta, ja nyt alkaa olla kyllä niin, että 3 tuollaista aikapuolivillaista hyppyä, niin vaikka tekisi pieniä ihmeitä 2 viimeisellä kierroksella, niin kyllä tässä mitali jää kyllä todennäköisesti haaveeksi, ja se on yllätys. Kilpailussa vähän eri hyppy kuitenkin epäonnistui, hän nyt ei saanut tuota kakkoshyppyään kuntoon. 3. oli alkukilpailun ongelma, tämä käsinseisonta onnistui alkukilpailussa hyvin eteenpäin 2 volttia koko kierteellä. 3,1 on tässä kerrointa. Hyvän vauhdin saa käsillä työnnettyä. Hän sai 63,5 pistettä tästä. 63,55, kun tarkkoja ollaan alkukilpailussa. Ja sama tulee nytkin, 235 yhteensä.
jälkeen. Mutta tämähän oli häikäisevä hyppy Prokopchukilta alkukilpailussa 79,2 pistettä. Ja se on hyvä nytkin. Tai erinomainen täytyy sanoa, ei pelkästään hyvä. Ja sanotaan, että jos tästä nyt tulee se saman verran pisteitä kuin alkukilpailussa, niin hän nousee jo kolmanneksi. Seven and a half.